almighty. En ole itse asiassa, siinä on luutanttikin. Joo, mä voin tän vielä tehdä ja mä lopetan. Niin meidän täytyy etsiä semmonen piilotettu mesta. Vai onko se toi tuolla? Toi missä näkyy toi valo. Joo, täällä niitä. Eyes on a small group of tangos. I got eyes on a sniper. Here's target number 5. Siinä on kokain kätse. Onko se enempää vai? Aika vähän näyttäis olevan jo. Saada sniperi. Niin mun täytyy laittaa tänne snipu takas. Que pedo, cabrón? Ya nos vamos o que pedo? A su pinche madre! Muutama snipu on kyllä. Ja sä ammuit se. Ah, sä olit just ampumassa sitä. Ei, kun mä olin niinku laittaa, että mä ammun se. Aha. Yksi on tuolla ylhäällä. Tuo ruohon. Mä ammun ton seuraavaksi, kun se tulee tuohon näkyviin. Ah. Mulla on ruohon edes, mä en oikein välttämättä. Nyt mä saisin sen kyllä varmaan. Se ykkösenkö? Niin. Joo. Sitten noin kaksi sniperia tossa vierekkäin. Mä saan ton. Kumpi sun? Jaa, ton. No ammu sä siis, kun mulla on... Mä saan näitä täältä ylempää pois. Saaks tota... Mä en näe edes sitä toista. Kato takaa. Mä katson siellä nousi jotain savuuta vastaavaa lämpökiikaria. Mä oon siinä on... Oota mä... Kumma sä tupot. Vaikka molemmatkin. Mä voin ottaa tota ton... Ihan sä tapoit molemmat. Joo, mut näetkö sä siellä ales kumpaaka? Ei. Nousi jossain... Tuu tänne vaan. Joo, mä tuksin. Joku kävelee jossain. Käyst mut ottaa se kätse siitä. Joo. Sehän perit, se on siellä luolas, hei. Aa, niin tietty onkin, joo. Joo, ei tää pänttänä. Looking at a small group of tangos. Mä saan ton tos pudotettu. Jaa, vittu, se mulle suojaa. Se on luutnantti, sitä paitsi se lähtee karkuun sieltä. Tuolla menee tuonne. Särkit räjähtyvät droneen vai? Joo. Jos se luutnantti tulee siitä tosta pihalla, niin ampuu sitä
alkaa antaa jotain. Oi jumalauta, älä tipu nyt, älä tipu, älä tipu, älä tipu. Kusessa, kusessa, kusessa. Saan mä räjäyttää se. Älä räjäytä, kun pysäytät vaan. Miten mä droneen sen pysäytän? En millään vituu. Jaa niin, kun sulla on se... Mä juoksen perään. Jaa, en juoksekaan, kun sieltä tulee takaa takia äijä. No, siinä on äijä se. No, se meni, mutta tuolla on tuo tehtävä. Auton vieressä, palaa se. Mä saan sen räjähtää se auto. Kuoliks se? Ei, voi vittu. Mä käyn kuulustelessa. Voi vittu, ne ampuu mun niin saatanasti. Sillä ei oo kyllä sitä I-merkkiä siihen enää. Tiiä sit. Voi vittu. Ihan harmaa näyttö. Some questions for you, asshole. Relax, Wei. I'll talk. Got a 20 on a fully laden cartel chopper. Let's see about getting it into the rebels. No, mä sain sen. Vittu. Tuo homo tossa. Mä sniputin yhden täältä ainakin. Aa, hyvä. No se oli just jossain kiven takana, mä olin snipun vetämässä, mut sit se alkoi lataa sniperiä. Aa, täällä on joku pyssyhomma ja... Lautan siellä voi olla siellä on sisällä varmaan jengiä vielä aika hemmetin paljon. Joo. Clear out. We're running out of places to hide this shit. Mikä sä räjäytit? Aa, se siellä on semmosia huumekätköä, niin mä eka kerralla sain kaikki muut paitsi yhden. Ei siellä vissi ollut vihui, mutta joku ase täällä. Yo, I got a weapons case here. Awesome, I can put this to use. Joo. Oliks täällä se intteli oli jossain? Siis se oli se luutnantti. Aivan niin joo. Totta. Minkä mä kävin jututtamassa. Totta, totta. Miksi tää trukkiin pääsee? No eipä oikein tossa ollu kauhean hyvä snipu. HT ei oo ihan hyvä, kun on damake isompi. Tos tiel menee hei tota... Auto. Okay. Mut millähän me saadaan se?